Hetken kuluttua Spice Girls lähikuvassa. Intiaanit palasivat takaisin, polttivat koko talon ja ottivat perheen päänahkat mukaansa. Suoritamme teille nyt virallisen vatsahuuhtelun. Seuraavaksi suoritamme ohitusleikkauksen. Mainiota. Ohitusleikkaus onnistui. Huomenna kokeilemme tiputusta. Kyllä mä ymmärrän, jos sä oot ihan pihalla. Niin on minäkin. Sä oot eka, joka tietää. Toimitusjohtajalle on kaikki sallittua. Jäähdytyskoneiden kopelointia myöten. Velipojalla perstaskussa 20. Ja pihamiehenä. Klip, klop. Rahat me pestään vaan. Niihin rahoihin ei kosketa. Sä pistät mulle fyffet kouraan, tai mä kerron, kuka käski kääntää termostaattia. Mulla on vähän uutta tietoa siitä, mitä silloin yhtenä yönä tapahtuu. Lauantain matinealeffassa Jerry Lewis on idässä kasvanut rikas arkajalka, joka matkustaa länteen kokeakseen villin rajaseudun viimeiset henkäykset. Jerry Lewis ja Dean Martin lännen komediassa Peloton seriffi lauantaina. I push you. You're right, he needs help. I'm gonna kill you with these two hands. Wait, couldn't we just talk for once? The inquest into the death of Dushan Chesnik is now open. There's lots of things could have caused it. We'll need to take more photographs. Kate Ferrari tiiminsä kanssa selvittelemässä kuolemantapausten todellisia syitä. Kakkosen torstai-illassa. Any threats to her life? I'm not worried. The big question though is, who's the man? Nyt nähdään Spice Girls lähikuvassa. Tyttöbändin suosio on ylittänyt kaikki ennusteet, mutta menestys on vaatinut myös paljon työtä. Ohjelmassa haastatellaan valokuvaajia, manageria, faneja ja jopa astrologia. Nyt selviää muun muassa, mistä bändin nimi on tullut ja kuka opetti Mel C:n laulamaan.